millaisessa Suomessa sinä haluat elää? Taistelun tulosta, koko sosiaaliturvajärjestelmä, sitten jo annettu säälistä, vaan kättä vääntämällä. Aikoinaan tehtiin 12 tunnin työpäiviä, kuutena päivänä viikossa ilman minkälaisia oikeuksia. Mielivaltaisesti jengi ulos töistä potkittiin, ei ollut irtisanomissuoja, sairaus tai vuosilomi, ei myöskään lasten päivähoito-oikeutta. Naiset kotona, sama paska toistuu, nyt aletaan vastustaa. Poliittinen lakko ei oo laiton, lakkoa se pakko toimi, vaihtoehto ainoa. Alistajat jyrättää, hanskat tiski, aika näyttää, kuka määrää rähinää. Tuu takasi 70-luvulta, nyt eletään uutta aikaa. Markkinavoimien ja yksilön valinnan vapaue, taika menneisyyden jäänne, se vaan hidasta bisneksi. Kampaviinereitä ja turhi kokouksia. Ammattiyhdistysliike ei oo antanut mulle mitään. Työseisauksilla sabotoija liikkumasta duuni estää. Älä höpötä, ei mieltä osoitetta suotta, ellet sitten halu mennä ajas taaksepäin 100 vuotta. Poliittinen lakko ei oo laiton, lakkoa se pakko toimi, vaihtoehto ainoa. Alistajat jyrättää, hanskat tiski, aika näyttää, kuka määrää rähinää. Teettäjät ja talouseliitti ei pärjää yksi, siksi ne syyllistää ja tunkee vielä TV-lähetyksi itkemää. Selkänahasta revityillä rahoilla itse elää, perää ilmaistyötä, mikä ei näytä niille riittävä enää. Ne haluu, että katkeroidutaan, hajannuttaa, vaikka mahdollisuus olisi mennä toimintaan mukaan. AY-liikkeen vahvuus duunareissa, joukko voimassa, liittojohtajatkin voidaan painostaa toisin toimimaan. Poliittinen lakko ei ole laiton, lakkoa se pakko toimi, vaihtoehto.